Juutalaisten pääsiäinen oli lähellä ja Jeesus meni ylös Jerusalemiin. Temppelissä hän tapasi niitä, jotka myivät härkiä, lampaita ja kyyhkysiä. Siellä oli myös rahanvaihtaja istumassa. Hän teki köydenpätkistä ruoskan ja ajoi heidät kaikki ulos temppelialueelta lampaineen ja härkineen. Rahanvaihtajien rahat hän kaatoi maahan ja heidän pöytänsä hän työnsi kumoon. Kyyhkysten myyjille hän sanoi, viekää nämä pois täältä, älkää tehkö minun isäni huoneesta markkinapaikkaa. Silloin hänen opetuslapsensa muistivat, että on kirjoitettu, kiivaus sinun huoneesi puolesta kuluttaa minut. Juutalaiset kysyivät häneltä, minkä tunnusteen sinä näytät meille, kun tällaista teet? Jeesus vastasi heille, hajottakaa maahan tämä temppeli, niin minä pystytän sen 3 päivässä. Niin juutalaiset sanoivat, 46 vuotta on tätä temppeliä rakennettu, sinäkö pystyttäisit sen 3 päivässä? Mutta hän puhui ruumiinsa temppelistä. Kun hän sitten oli noussut kuolleista, hänen opetuslapsensa muistivat, mitä hän oli sanonut, ja he uskoivat todeksi kirjoitukset ja sen sanan, jonka Jeesus oli puhunut.